Tänään me tullaan avaamaan paketteja niin kauan, kunnes me saadaan joko 99 Mbappe, 99 Lewandowski tai 99 Benz. Sieltä tulee 99. Okei. Tää antaa meille toivoa tulevaisuudesta. Ja se on... Joten otetaan 5x85 plus player paketti, nyt kun näitä meillä vielä on. Ja se on Futties Brasilia maalivahti 98 Alisson. Alissonhan meiltä löytyy, ei siis ihan hyvä nosto, ei siinä mitään. Okei. Alisson ja Kroos. No niin, siinä se taas on. 94 plus Futtiestiin, päivä 5. Come on, nyt anna sieltä se hyvä. Eka, 95 Insigne, 96 Frank Kessie, 96 Sancho ja 96 Gravenberch. 96 Kessietä mulla ei oo, joten se me otetaan, heitetään se klubiin, tuskin mitään arvoa on. Meillä on enää yksi tommonen mahdollisuus, mitä me voidaan tehdä noita, mutta heikolta näyttää tällä hetkellä, mennään avaan lisää noita. 85x10 paketteja, Kessiellä toki on ihan kivat statsit, ei siinä. Avataan kuitenkin pari normipakettia tähän alkuun, jotta saatais vähän taas rakennuspalikoita tekemään noita lisää SPC:itä, joten tosta heitetään klubiin nämä herrat. Fernandes menee Quicksen listalle, saadaan 540 coinsia sieltä. Ja sitten avataan vielä toinen tosta Prime Electrum Players paketti. Nyt tulisiko joku hyvä? Ei, heitetään tosta skippiä, dippiä vaan. Ja klubiin noin. Ja avataan vielä 3x80 plus paketti. Sit 85x10 pariin taas kerran, mä niitteen vähän lisää. Elikkä tosta 3x80 plus Players Pack. Nyt se on totsi. Onko se joku, mikä multa löytyy? Se on ton pakti. Mun mielestä mä oon tän heittänyt jo johonkin muuhun, joten ei pitäisi olla ongelmaa. Kyllä, näin juurikin oli. Joten nyt 85x10 ja please, antakaa mulle se. Mä haluan tehdä jotain muuta kuin avata näitä paketteja. Come on, nyt. Vai voisiko se olla Messi? Saksa, CM, 93, Julian Brandt. Tää on tuttu pelaaja, saatu moneen kertaan jo. Onko siellä alla jotain hyvää kenties lymyilemässä? No sieltä tulee taas toi 99 Donnarumma. Kun se ei ihan riitä. Elikkä ei missään nimessä mikään huono ole toi Donnarumma, mutta kun se ei ihan täytä standardeja meille nyt. Anna meille sitä hunajaa, anna meille niitä hyviä kortteja. Nyt. Nkunku taas. Joku hyvä tänne nyt, please. Ei. 97 Cordoba, se on hyvä, mutta se ei vielä riitä. Tosta Rare Electrum Players paketti. Sen jälkeen 85x10. Sen jälkeen en tiedä, mitä sen jälkeen tapahtuu. Toivottavasti jotain hyvää, toivottavasti saataisiin jotain hyviä pelaajia, koska niitä me todellakin kaivattais, mutta meillä on niitä tänään. Tänään loppupeleissä ihan, no ollaan nyt saatu hyviä pelaajia, sellaisia mitä me en ole ennen saanut, mutta tietystikin ne mitä me haetaan, ne vielä puuttuu. Nyt Saksa taas se, ja se on taas Julian Brandt. Mitä on Brandtin pojan alla? Onko siellä jotain hyvää? Ei, mutta me saadaan jatkaa tätä pakettien avosta nimittäin. Harmi vaan meillä ei ole 85-10 pakettia lisää tässä, mutta me tullaan niitä lisää totta kai tekemään. Se on selvä juttu se 5-85 rated paketti. Ei siinä muu auta kuin avata tällainen tähän väliin. Totsi totta kai, Saksa CDM tällä kertaa, 96 Kimmich, oikein nice kortti. Ei siinä mitään, katsotaan nyt Kimihin arvokin ihan läpällä tosta. Sieltä tulee Mascherano, Parki Sungia, Freddy, ja ei muuta, tehdään uusi SPC taas. No niin, päivän viimeinen 94 plus Futties Player pikki. Anna meille
Anna meille sitä hunajaa, anna meille sitä hunajaa. 95 Benasser, 97 Busquets, 97 Ginola ja 96 Molarek. Mä en tiedä, onko tuolla Ginolalla arvoa, mutta mulla on semmonen haisu, että sillä voisi jopa olla. 199 tonnia. Okei, tää on hyvä. Tää on hyvä pelaaja. Tää kelpaa meille todellakin hyvin. Silti tää ei ihan riitä. Tää ei ihan riitä vielä Benzemaan, Levaan tai Pappeen. Tää on siis tää on loistava alku sille tielle niin sanotusti, mutta kuinka paljon mun tarvii näitä vielä avata? Kuinka paljon? Mä kysyn vaan. Tää on ihan vaan normikysymys. Kuinka paljon mun tarvii näitä vielä avata, jotta mä voin saada sen, mitä mä näistä paketeista haluan. Mä oon nyt 2 tuntia avannut. Ja täältäkin tuli muuten mä en jotenkin mun pää ei edes rekisteröinyt, että täältäkin tulee Team of the Season pelaaja. Itse asiassa mä heitän ton transfer-listalle ihan vaan sen takia, että jos sitten tulee Capri Veikan untradeable-kortti, niin se voidaan heittää suoraan klubiin. Sitten tosta Rare Electrum Players-paketti. Klubiin vaan nämä kaikki paketit. Ja sitten vuorossa 85x10, anna meille sieltä jotain hyvää. Mä haluan sen, mitä mä oon tullut. Mulla on asia, mitä mä oon tullut hakemaan, niin mä haluan sen asian, koska mä oon tullut sitä hakemaan. Please. Hollanti, RVP, ei, se on toi. No. Mä en nyt muista nimeä, kohta me se nähdään. Frimpong tietenkin. Täältäkään Roberto Carlos. Ihan siisti kortti. Essien ja Kroosia. Joo. Missä on 99? Missä on se 99? Missä on se 99? Missä on se 99-reitted pelaaja? Onko se kenties täällä? Se voisi olla. Norja, LV, 93, Pellegrino. Sitten. Onko täällä jotain, mitä me kaivataan? Ei ole. Pellegrino, Tadic, Saliba, Bergwijn. Klubiin kaikki nämä pelaajat. Ja sitten... Niin, no periaatteessa me voidaan pari pakettia tästä vielä nopsaan avata. Tosta vaan skippiä. Sillä oli 84x5 paketti muistaakseni kanssa. Kans tuolla storessa, niin sekin voidaan avata quicksella tai noin, saadaan sieltä vähän koisseja. 8450, voisko sieltä tulla? Voisko se antaa meille sen, mitä me halutaan? Se olisi kova. Avataan 84x5. Se on tietystikin Totsi, Saksa, CF, Muhtar, 94, mitä muuta? Onko täällä jotain muuta? Van Basten. Nyt. Onko se Messi? Ankara Messi. Ei ole Messi. Eikä ole myöskään Ronaldo, vaan se on 95 Jota. Alright. Ei tule tältäkään. Vielä sitä 99 Artean. Sieltä tulee. Mä en tiedä, tiedättekö, mä en jaksa tehdä nyt SPC:tä tähän väliin. Mä oon niin. Mä oon oikeesti loppu. Mä oon ihan loppu. Mä oon aivan loppu näitten pakettiavailuissa. Uus 85x10. Nyt Sveitsi maalivahti KPL. Onko täällä 99 alla? Do it. Give it to me. Ei. Ei oo. No niin, 85x10 paketteja on taas kolme chipaletta tehty, joten ei kai siinä oikein muu auta, kun lähtee availemaan vaan näitä. Ei siinä muu auta, meillä on selkeä missio, ne ei ole sitä vielä täytetty. Täältä 97 Jamal Musiala. Okei, aika nice. Katsotaas vähän Musialan ratingia, hintaa. 20, no ei se mitään maksa. Taas 99 Donnarumma sieltä tulee. Eipä siinä mitään, Janetit sun muut kivoja pelaajia, mutta ei tarpeeksi hyviä. Ei missään nimessä. No niin, tosta kolme pelaajaa taas napsitaan, jotta saadaan vähän semmoista rakennuspalikoita taas. Me ollaan 2,5 tuntia nyt tässä.
availtu näitä paketteja. Mä oon niinku silleen, vähän alkaa olla silleen niin sanotusti aika loppu. Näitä 850 taas on kerätty ihan mukava määrä tohon. Ja nyt, tulisiko sieltä joku Portugali RV, se on taas Jota. Onko täällä alla jotain? Please, anna sieltä jotain hyvää. Ei vieläkään. No niin, lisää paketteja. Please. Jotain joka kerta. Anna sieltä joku hyvä tän takana. Siitä niin pyörii. 85X10 on tehty taas Bosnia-Herzegovinaa. Okei. Anna meille sieltä. Kun jos me vaan saatais. 96 Fred. Ei. Mitä nää nyt tänne meni? It is time. Mä en tiedä, kuinka on 6 85X10 pakettia kerääntynyt taas tänne. Jos emme juman kautta saada. Jos emme juman kautta saada sitä, mitä me ollaan tultu hakemaan, niin onhan se niinku ihan katastrofaalimaista. Ysiseiskan Jan Oblak. Se saadaan, mutta se ei meille riitä. Nyt se 99. Please, tai messi, ei. Capri Veika taas. Nyt joku hyvä. Ysi kasi Alisson. Ei ihan. No niin, olemme askelta viisaampia ja avataan Rare Electrum Players -paketti. Tää on ollut pitkä reissu. Tää paketti ja niinku ihan oikeestaan ollut jotain ihan niinku tavallaan tietyllä tavalla jotain ihan käsittämätöntä, kuinka paljon me ollaan nyt. Jos joku on pysynyt laskuissa, että kuinka paljon me ollaan mitäkin avattu, niin Mä oon ylpeä, koska tässä on niin paljon. Ben Nasser, sieltä Totsi, Tradable. Ihan silleen, ihan jees. Voidaan itse asiassa quickselata se. Saadaan vähän sitten rahaa sieltä. Ja no, quickselataan tääkin. Koska rahaa meillä ei tällä hetkellä ole ihan liikaa, niin en mä kyllä tiedä, teeks mä rahalla mitään. Mutta no, heitetään tosta nyt sitten. 85X3. Tää oli vahinko. Täältäkin voi toki tulla jotain, Hollanti, CP, mennään eteenpäin. Mutta tää ei ollut tarkoitus, mun ei ollut tarkoitus avata tällaista pakettia. Joo, heitetään klubiin ihan perustyyppejä. Ja sitten 85X10 pakettia tosta pyörimään. Oisko nyt sen aika, nyt sen hyvän pelaajan aika, sen 99 rated pelaajan aika. Taremi ST, okei. Mitä muuta? Coutinho, Apedi, Pele. No kun niitä 98 ja niitä, joo. Kun se ei riitä. Se ei vieläkään riitä. Kattokaas mikä täältä löytyy. 82X100 paketti. Elikkä 100 rarekulta pelaajaa ja kaikki niistä on vähintään 82 ratingia. Elikkä nyt koitetaan jo epätoivoisia keinoja. Jos ei me täältäkään oikeesti saada sitä 99 Benzemaa, Pappea tai Lewandowskia, niin sit on kyllä heikko tilanne. Nyt pistetään paketti pyöriin ja toivotaan, että täältä nyt tulisi. Kuka on se Totsi, joka on kannessa? Se on Saksa CDM, se on 96 Joshua Kimmich. Messiä täällä ei ainakaan ole. Painetaan X:ää ja toivotaan. Täällä on pakko olla. Nyt. Heikolta näyttää tähän mennessä. Mut ne futtiesit on kaiketis tuolla päässä. Kimi, Nkunku, Saliba, Frimpong. No joo, tässä näette nää. Tosta eteenpäin seuraavalle sivulle.
Okei. Tosta seuraavalle sivulle. Nyt. Seuraavalle sivulle. Come on, seuraavalle sivulle. Missä ne futtiesit on? Missä ne futtiesit on? Ne tulee vielä. Täällä on ihan käsittämättömän paljon pelaajia. Vielä, please. Noniin. Oblak, Gravenberch, Lopez, Onana ja Florenzi. Mitä? Ei vieläkään. Hei, äsken mä avasin yhden 850 paketin, sieltä saatiin 97 Tots Modric, mutta mä en ollut laittanut kuvausta päälle, onneksi mä huomasin sen äsken, joten avataan toinen 850 paketti putkeen. Siinä tuli myös 88 Ruben Dias, joka mun täytyy valitettavasti quickselata. Norja LV, no tää me ollaan saatu useamman kerran, Pellegrino. Onko Pellegrinon alla nyt se 99 kortti? Onko siellä? Please. Ei. No niin, pari pakettia on taas tullut lisää, tosta 85x10, jälleen kerran, en tiedä kuinka mones. Tulisiko nyt sieltä? Ei, Saksaa taas. Onko täällä Julian, oliko se Julian Brandt vai kuka se oli? Taisi olla. Nyt. Onko siellä alla jotain? Ei, siellä on 94 David Beckham, ihan siis hauska kortti. Ja tällä on niinku tavallaan arvoa. Täällä on yli 100 tonnia. Tää on siis ihan hauska saada tämmönen. Tätäkään mä en oo koskaan ennen saanut, mutta mitään sen kummallisempaa. Ja tosiaan en jaksa nyt mennä Ruben Diasta uhraamaan, joten hypätään tästä heti avaamaan toinen 85x10 paketti. Nyt anna se oikeesti. Anna sieltä. Se on itse asiassa viimeinen. Meidän pitää tehdä näitä lisää. Okei, nyt. Tulisko täältä? Algeria C. Tosta eteenpäin. Ben Nasser ei meille kelpaa. Ei. Landon Donovan. Ei vieläkään. No niin. Taas on pari 85x10 tehty. Jos ei oikeesti kohtuu, niin... Tää on ihan järjetöntä. Tää on aivan järjetöntä. Sieltä tulee taas nää samat pelaajat. Missä on meidän 99? Missä se on? Ei ainakaan tässä paketissa. Kimihit, Tonalit. No heitetään klubiin. Ja nyt seuraava 85x10. Mitä se meille tarjoilee? Päivän 5000. Varmaan 5000 tällainen paketti. Nyt. Anna vaikka se Messi sieltä. Ei, se on Sveitsi. Se on taas Koopel. Koopel. Ja Koopelin alla onko jotain parempaa? Lisää näitä. Joko nyt alkaisi olemaan? Ei. Kimi taas. Ei sillä Kimi on hyvä. Se on korkea rating ja näin, mutta kyllä siellä tarvittaisi nyt niitä. No joo. Theo Hernandez, sehän on kiva. Sehän on kiva lappu. En ole tainnut sitä koskaan ennen itse asiassa saada. Kevin Trapp voidaan tosta ihan hyvillä mielin quickselata. Katsotaan nyt on Tion hinta tosta totsina. Sillä hintaa on... No ei sillä käytännössä mitään hintaa loppupeleissä. Missä meillä on toinen 85x10 paketti? Se on tossa. Eli 10 85 rated pelaajaa. Heti toinen paketti putkeen. Italia, CM. Se on Marco Verratti. Verratti meiltä löytyy, tai ainakin monta kertaa ollaan se saatu. Olisiko täällä nyt 99 rated pelaajaa? Ei ole. No niin, viimeisiä viedään. Enää montaa mä en näitä tuu kyllä avaan. Tässä on nyt 285x10 pakettia. Jos ei näistä oi, siis jos ei EA vaan suostu sitä antaa mulle, niin sit se vaan on niin. Sittenhän se, eihän tää voi loputtomiin jatkuu, ei millään. Voisiko tästä paketista tulla meille se, mitä me haetaan? Ei voi. Sieltä tulee Toni Kroos, mikä me nyt quickselataan, koska me en jaksa mennä tekemään uutta tiimiä. Avataan heti putkeen toinen 85x10 paketti. Ja toivotaan, että se olisi nyt sen arvonen. Come on, nyt. Joko se nyt tulisi se? Englanti, Cammy, onko se Akpom? Kyllä, mitä Akpomin alla on, se nähdään nyt. Painetaan X:ää. Toivotaan, että siellä on se 99.
se olisi niin hullua, kun siellä olisi. Ei joo, siellä on 97 Oblakia, 91 Essieniä, Cuadradoa, Mudrykkyä, mutta sinne 99 me ei vieläkään päästä. Ja itse asiassa, tää on sinänsä aika mielenkiintoinen tilanne nyt, nimittäin otetaan tosta tommonen Rare Mega Pack ihan pirruuttaan. Sinänsä mielenkiintoinen tilanne, koska mulla ei oo enempää 85x10 paketteja nyt niinku varastossa heti, joten meidän pitää mennä niitä tekemään, joten pidemmittä puheitta mennään se tekemään. Ja sit mulla on toinen pieni yllätys, mä voin sen teille nopein näyttää. Mä oon nimittäin tässä samalla tehnyt Harry Kaneista sitä 99 SPC:tä. Sitä tavallaan varten, että jos käy niin, että me ei todellakaan saada ollenkaan sitä 99 korttia, ja tosiaan Donnarummaa ei lasketa, koska se on aika helppo saada, niin sit toi Kanein kortti, se saa luvan riittää. Mä tiedän, se on SPC. Mä tiedän, että nyt on periaatteessa vähän epäreilua, mutta näin se vaan on. Se saa riittää, koska mä en oikeesti, mä oon yli 4 tuntia avannut näitä. Yli 4 tuntia. Näin se vaan on. No niin, eräs SPC on nyt saatu kokonaan tehtyä. Elikkä me saadaan nyt Harry Kane. Mä tiedän. Tää on vähän nyt sitten kyseenalaista, että me ei olla saatu... Hei, ja me avataan vielä pari pakettia. Me ei olla saatu ainakin 1850. Me ei olla saatu 99 Mbappea, me ei olla saatu 99 Lewandowskia, eikä 99 Benzemaa. Joten nyt se kysymys kuuluu, että korvaako se sen, että me otetaan Harry Kane tästä, koska se me nyt jo otettiin. Joka tapauksessa mä oon siis 4,5 tuntia yhteensä niin kuin availun näitä. Siis täällä on tullut, siis ei nyt ihan pimeetä, mutta tää valaistus on muuttunut ihan hirveesti. Ja mä en todellakaan tule tässä edes menis lähellekään näin kauan. Ja mä en oo vielä saanut edes niitä pelaajia, mitä mä tulin hakeen. Joten Kane heitetään klubiin ja nyt mennään sitten... Nää on niinku viimeisiä saumoja, ainakin toistaiseksi, ehkä me tullaan vielä jatkamaan, ehkä, täytyy nyt todella tarkkaan miettiä. 85x10 pakettia, niitä kaksi täältä nyt, se on taas Algeria. Bennasser, me ollaan saatu aika monta kertaa tänään. No, me saadaan avattua vielä se toinen. 3 ikonia, 2 Fernando Hierro. Tää on jotenkin niin outo, että näitä on niinku 2. Toinen LP, toinen RP. Ei siinä. Päivän viimeinen paketti, se avataan nyt. Ja voi pojat, jos sieltä tulisi nyt se Mbappe tai Benzema. Se olisi niin hullua. Tai leva. Missä se on? 85x10. Tosta. Nyt. Tule. Se hyvä. Tai Messi tästä. Please. Ranska ST. No se on se lakasette, mikä me ollaan aika monta kertaa tänään saatu. Nyt mä painan X:ää. Mä pistän silmät kiinni. Tää on niinku elokuva, jos siellä nyt olisi se 99 pelaaja. Eihän siellä ole edes futtieskorttia ollenkaan. Se oli siinä. Oikein paljon kiitoksia kaikille. Mä tuun yrittämään mahdollisesti vielä. Melkein 5 tuntia avasin näitä. Ja me ei saatu sitä. Tai sitä, niitä mitä haettiin. Toivottavasti piditte tästä videosta. Tää oli yksi raskaimmista, mitä mä oon koskaan tehnyt. Mutta ainakin avattiin paljon hyviä paketteja tänään, jos ei muuta. Nyt se on mun puolesta. Tai hei, kertokaa kommenteissa vielä, että jos te ootte sanoneet. Jos ootte, niin mä oon ehkä pikkasen suolainen, mutta se on joka tapauksessa. Moi.